body right, Right. and expand the booty, Right. and expand the booty. Ooh yeah, get your hands up high, let's go. Ooh yeah, feel the rhythm, let it flow. Ay, and expand the booty, Right. and expand the booty, right, and expand the booty. Rai. Se on rai ja oikein raikasta viikon päivää, iltaa, yötä tai aamua ihan joka ikisellä missä ikinä sitten oletkaan luuhaamassa. Täällä NS Bandypodin studiossa Espoossa tänään erikoismiehet Stig Bud ja Hans Besetning. Vitsi, täällä Nikke ja Sami. Morjesta Sami, mikäs meininki? Moro Nikke. Ei tässä mitään. Tuossa lauantaina syntyi toinen lapsi, tyttö tuli maailmaan ja nyt alkaa silmäpussit jo näköjään ole sen verran tummat, että oli pakko lähteä karkuun ja tulla tänne Espoon studiolle, missä ei paitsioita tunneta. Loistavaa. Hei, onneksi olkoon. Täällä on muuten kahvia tarjolla ja rauhassa olla. Joo, aikamoista raakasuklaata sä tuohon myös laitoit. Aika tujuu kamaa, mutta hyvä se on, että pysytään tikissä. No tujua kamaa ja tummaa suklaata, sitä tarvitaan, koska meillähän on nyt viikonloppu edessä, eikä mikä tahansa viikonloppu, vaan finaaliviikonloppu. Milläs mieli sitä kohti? Bandyliiga finaali viikonloppu. Perjantaina pelataan pronssimatsi Jyväskylässä. Siellä Jipsi kohtaa kauden suurimman yllättäjän Helsingin Botnian. Ja sitten lauantaina on pääpäivä Lappeenrannassa finaali. Tutut joukkueet siellä vastakkain, eli viime kausien menestyjäjoukkueet Lappeenrannan Veiterä ja Porvoon Akilles. Kyllä tulee makea ja jännittävä viikonloppu Suomen Bandyliigan päätösjuhla. Joo, näinkin voin ihan lepposasti sanoa, jos miettii vähän sitä, että helmikuun pelaaja Iisakki Kaivola ja maaliskuun pelaaja Tomi Hauska nyt sitten kohtaavat finaalissa, niin kaksi huippujengiä molemmissa huippupelaajia kovassa tikissä, kovassa vireessä. Ja sanoit tuossa, että tuttu pari viime vuonna pronssin vei tästä parista toi Veiterä ja vuonna 2021 ja 2022 nämä samat joukkueet ovat kohdanneet jo finaalissa ja Akilles on niistä kohtaamisista napannut 2 voittoa ja Veiterä sitten viimeisimmän. Jos nyt miettii vähän, että millainen tie näillä joukkueilla on ollut tämä kausi finaalin, niin aloitetaan vaikka Veiterästä. Ollut aika hyvä flow. On jo ollut tosi vahva koko kausi oikeastaan, että mitä tuossa kuuntelin ja luin päävalmentaja Yläoutisen jutustelua tuossa Bandyliigan infossa, niin oikeastaan sieltä ihan runkosarjan alusta parin matsin jälkeen niin he löysivät jo niinku omaa peliään, mikä on tosi harvinaista, että niin aikaisessa vaiheessa alkaa kaikki napsua kohilleen, että kuitenkin sen verran vähän isolla jäällä takana sen 2 runkosarjan jälkeen, mutta ei, vahvaa peliä koko kauden esittänyt ja tosiaan heillä on tosi hyvin liikkuva ja erittäin pallovarma ja taitava joukkue ja tosi monta hyvää yksilöä siellä. Ja sitten jos se saa joukkuepelit toimimaan, niin on ollut vaikeasti lyötävissä tällä kaudella kyllä. Että ei siinä. Hyvin on pelannut tällä kaudella. Hyvin on pelannut ja voitti runkosarjan, jatkosarjan ja siinä sitten pääsi huilaamaan semmoinen 10 päivää, kun jotkut joukkueet pelasivat niitä puolivälieriä. Ja siinä itse mietin siinä kohtaa, että onko tämä hyvä vai huono juttu Veiterällä, että on pitkä tauko tai pitkähkö tauko. Mutta heti siinä, kun Botnia luisteli välierissä vastaan, niin se oli 3 minuuttia ja peli oli melkein jo ratkottu. Niin kyllä Veiterällä oli nälkää ja ajoi ainakin siinä ensimmäisessä matsissa ihan selkeäseen voittoon. Joo, mäkin ajattelin, että se pitempi tauko olisi niinku haitaksi Veiterälle, että he käynnistäisi moottorit vähän hitaammin, mutta he olivat kyllä valmistautuneet siihen välieräsarjaan aika mahtavasti ja niistivät sitten Botnialla lattiaa. Joo, ja siinä sarjassa, varsinkin siinä ensimmäisessä matsissa, niin erikoistilanteet kärjistyykö semmoiseksi
Akillen kantapääksi Botnialle. Nimittäin se oli kolme kulmalyöntiä ja maaleja sisään 3 kappaletta ja taisi olla sama meininki sitten Ogelissa, että kolme kulmaa meni sisään ja ne on ollut todella hyviä noissa. Eikö ollut vielä viimeisessäkin matsissa, että sieltä tuppasi ne 3 kulmamaalia tulemaan. Ja se on vaikea, kun siellä on kuitenkin aika monta jätkää laittaa viivalle, jotka on tehnyt kulmasta maaleja niin kuin todella paljon bandyliigassa. Et Ryysillä on haastavaa valita, että kenet ottaa, ja sitten kun jätkät osaa lyödä, niin katossahan se pallo aika usein on. Niin, ei siinä periaatteessa muuta vaihtoehtoa kuin, että draftata joukkueeseen tarpeeksi isoja miehiä, jotka peittää sen koko reijän. Niin, mistäs löytyy semmoisia pelaajia? Jostain kuntosalilta varmaankin. Niin, sit pitäisi vaan osata luistella vielä, mutta eiköhän se ole se helpompi osuus. Tässä on koko kesäaika reenata. No mutta vitsit sikseen. Ei olla vitsikornerissa paraikaa. Mutta hei, Akilleksella sitten on ollut vähän erilainen tie. Joo, ja Akillesta sanotaan, että ennakkokaavailuissahan Akilles laitettiin korkeammalle kuin Veiterä yleisesti ottaen, mutta kyllä sitten se huomasi sit heti siinä runkosarjassa ja jopa Suomen kapissa, että kyllä, kyllä Akilleksen peli oli vielä haki uomiaan ja siellä oli kuitenkin sen verran uutta verta avauskokoonpanossa, että kyllä siellä vaadittiin pitkäjänteisyyttä. Ja hehän on laittanut tavoitteeksi, että viimeisessä pelissä he pelaavat kauden parhaan pelinsä. Niin se jää nähtäväksi lauantaina, mutta kyllä on haasteita riittänyt kuitenkin. Tosi paljon loukkaantumisia. Rinki oli ehkä vähän pieni kauteen lähdettäessä ja sai vetää vähän varamiehisenäkin tuossa loppurunkosarjaa. Niin sieltä onneksi löytyy aika hyviä paikkaajia penkiltä, Manke Gustafsson ja Rasmus Lindqvist ja tämmöisiä kavereita, jotka on tahkonut bandyliigaa vaikka kuinka kauan, mutta vielä saa luistimet jalkaan, niin ei muuta kuin smirklaamaan. Mitä se? Smirklaa ja puristaa sillä perseellä. Joo, niin kyllä joo, mutta nyt Akilles on saanut kaikki oikeastaan takaisin kokoonpanoon. Miten se on Laakkosen tilanne, Akke? Onko pelannut? Saa nähdä, että vetääkö Akke luikkarit jalkaa vai ei. Mutta muut on back in business. Ja mitä toi Akilleksen coachi Lönnqvist sanoi kans siinä bandyliiga-infotilaisuudessa, niin kaikki on tällä hetkellä hyviä Akilleksessa ja toivottavasti menee hyvin loppuun asti tämä viikko. Niin. Kaikki on hyvin ja hyvältä näyttää, ja Akilleksellahan on tosi paljon hyökkäysvoimaa, eli jos ne saa niitä palloja oikeaan paikkaan, niin kyllä tässä kaikki on mahdollista. Veikkaus tosin on aika varma siitä, että Veiterä tämän matsin tulee viemään, mutta itse en ole yhtä varma. Luulen, mitkä on kertoimet? No, oliko siinä Veiterälle eilen, kun tsekkasin, niin Euro ja Rapiat 1,5 pintaan ja Akilleksella sitten 4. Okei, niin korkeata Akillekselle, joo. Tämä pitää tsekata. Mutta siis selkein luvuin, niin Veikkaus on kyllä sitä mieltä, että voitto ja pokaali jää tonne Lappeenrantaan, että sitä ei tarvitse bussiin laittaa matsin jälkeen. Joo, no ihan selkeänä ennakkosuosikkinahan Veiterä lähtee tähän matsiin, että he on pelannut niin vahvan kauden ja kuitenkin Akilles vähän mutkien kautta on nyt taas finaalissa. Ja se mikä täytyy sanoa, kun sä mainitsit, että Akilleksella on tosi laaja hyökkäys, se on totta, mutta se mikä on ehkä jopa yllättänyt, niin he on saanut sen puolustuspelin toimimaan aika hyvin, että tylsytti kyllä JPS:n vahvat hyökkääjät aika lailla pimentoon. Et se oli jo yllätys sinänsä, että he niinkin suvereenisti tuosta välieräsarjasta menivät jatkoon. Niin, ja just toi viime perjantain 4. välierä, niin, joka sitten päättyi Akilleksen 2-1 voittoon, niin siinä kyllä Akilles näytti kyntensä, että kyllä se pystyy puolustamaankin. Joo, itse katsoin sen highlightsien kerran muuta kattoon, niin
Siellä kyllä uhrauduttiin jokaisen laukauksen eteen ja sitten siellä oli pikku pöljäpäivä myös maalivahdilla, että osu kaikkiin palloihin tielle. Että sen se vaati, että Akilles on finaalissa nyt. Se vaatii, ja siellä Porvoossa löytyy myöskin se kliseinen voittamisen kulttuuri. Ja kun sarja on yhdestä poikki, niin se voi olla jopa valttikortti. Joo, no toisaalta kyllähän Veiterässäkin on aika monta Suomen mestaria jo entuudestaan, että kyllä molemmissa löytyy se kokenut runko ja sitten muutamia nuoria pelaajia, niin aika, siis loppupeleissä hyvinkin saman tyyliset niin kuin rakenteeltaan nämä joukkueet, että löytyy se kokenut kore ja sitten näitä nuoria tukemaan sitä hommaa, mutta kyllä mä veikkaan, että tässä aika iso rooliin nousee maalivahdit. Okei, joo. Hei, miten oliko noi Hauskan veljekset viime kaudella kamppareissa? Kyllä. Elikkä voi sanoa, että samat naamarit aina finaalissa. Että siellä on 3 Hauskaa mennyt kamppareista Veiterään ja sitten Kettunen ja Laitinen kamppareista Porvooseen. Niin aina samat jätkät. Joo, ja jos katsoo mitä sä oot raapustanut, niin 22, 21 ja 20 samat joukkueet finaalissa, niin kyllä siellä aika samoja naamoja taas nähdään, että eipä niistä, vaikka nyt lähtiöitä on ollut Ruotsin suuntaan ja on muutamia lopettanut, mutta kyllä siellä Korea on kuitenkin molemmissa aika lailla sama, ketkä näitä finaaleja on pelannut. Ja en mä nyt sanoisi, että se kokemukseen ratkee tämä homma. Ei. Se on helppo sanoa, mihin se ratkee. Se, joka tekee enemmän maaleja, voittaa. Joo, mutta kyllä jos tämä Akilleksen veskari vetää yhtälaisen peli kuin JPS vastaan se 4. peli, niin Veiterä ei tee maaleja niin paljon, että voittaa mestaruuden. Mutta sitten toisaalta täytyy sanoa, että Joonas Kankkusta ei ole vielä pudotuspeleissä niin kuin testattu oikein kunnolla tänä vuonna. Ei vielä. Ei, koska sen verran helposti he pääsivät kuitenkin Botnia ylikävelemään. Että nyt tulee aivan erilaisia hyökkäjiä vastaan. Niin. Näinhän se on, ja kyllähän toi Kankkunen myöskin ne maalit siellä päästi viimeisessä matsissa 5 kappaletta ja ekassa sitten 2. Että ei ole pelannut kuin 1 nollapeli, mutta toivottavasti molemmat on viressä, niin saadaan hyvää viihdettä. Jos vielä ihan hetken verran puhuttaisiin myöskin tuosta pronssipelistä. JPS, Botnia, molemmat, tai joukkueet lähtee aika eri lähtökohdista tähän otteluun. JPS melko selkeä finaali myöskin ennakkosuosikki kauden alussa ja varsinkin Suomen Cupin jälkeen. Ja Suomen Cupissaan pelasivat myöskin tuolla finaalissa ja pelannut vahvasti koko kauden. Ja Botnia sitten on noussut sitten ryysyistä rikkauksiin. Joo, kyllä siinä on varmasti aika pettynyt jyväskyläläisjengi vastassa Helsingin Botnialla, ja Botnia taas ei oikeastaan mitään muuta kuin voitettava. Et, kuten aikaisemmin mainitsin, niin kauden iso yllättäjä, ja kyllä mä uskon, että aika nälkäisiä kavereita siellä on pukukoppi täynnä, että sais vielä se mitalin kaulaa tämmöisen kauden jälkeen, että siellä on osoittanut kyllä kuntokäyrä aika vahvasti ylöspäin aina tuohon välieräsarjaan asti, mutta siinä tuli sitten tasoero näkyviin. Ja JPSL taas sitten aloitti Suomen Cupin jälkeen niin kuin ylivoimaisena ennakkosuosikkina bandyliigaan. Ja oikeastaan vähän tuossa kauden mittaan on näkynyt pieniä merkkejä, tuommoista ailahtelevuutta pelistä peliin, niin joku olisi voinut ehkä vähän aavistellakin tämmöistä, että ei välttämättä pää kestä siellä Jyväskylässä ennakkosuosikin viittaa, ja he joutu sitten tuohon pronssimatsiin, mutta kyllä siellä sen verran kovia pelimiehiä on, ettei se Botnia niitä mitaleita helposti vie takaisin Helsinkiin. Ei. Nälkää varmasti riittää molemmilla jengeillä, ja kyllä se mitali kuitenkin aina on mitali. Joo, ja sittenhän täytyy nyt se, mikä täällä Suomessa ja jääpallossa on aika olennainen juttu, niin on toi sää. Ja nythän on veikkailtu aika sateista viikonloppua, niin saa nähdä, että millaista jääpalloa me saadaan nähdä sitten. Ja mitä mä ymmärsin, niin YouTubesta näkee tämän pronssipeli JPS Livestä, ja sitten Yle Areena lähettää sitten
suorana Bandyliiga-finaaliin ja sitten sen näkee vielä koosteena telkkarista. Niin Joo, jälkilähetys kello Joo. 20.00 Yleltä. kyllä. Silloin kun matsi on jo ratkennut. Joo. Et sillä Semmonen. Kyllä tästä jännittävä viikonloppu varmasti tulee. No aivan varmasti, sitä toivottaa ja toivottavasti nyt sitten kaikki löytää joko paikan päällä tai vastaanottimien ääreen. Mutta tämähän on tämän kauden 3. NS Bandypodin jakso ja tuossa toisessa jaksossa meillä oli vieraana Iisakki Kaivola, eli Porvoon Akileksen tähtihyökkääjä ja Kiero Savolainen. Todella kiero. Joo, Huijas meitä. huijas meitä. Hän lähti meitä inspiroimaan meitä laittamaan semmoinen vedonlyönti niin kuin pari vuotta sitten. Ja tässä huomataan taas se, että älä ikinä lyö vetoa Kieron Savolaisen kanssa, koska vastuu siirtyy kuulijalle ja yleensä siinä dunkkuun tulee. Joo. Siis hauska juttu tässä on se, että sen jälkeen kun laitettiin luuri kiinni ja jatkettiin Samin kanssa kaksistaan höpöttelyä, niin mietittiin, että kyllä me voidaan heittää tämmöinen vedonlyönti, että jos Akilles pelaa finaalissa, niin pyöräillään tonne Porvooseen, koska ei se Akilles kuitenkaan mene sinne, että huijataan nyt kuulijoita ihan toden teolla. Mutta Sami, miten siinä kävi? No, kyllähän me saatiin se lyhkäsin tikku ja taas joudutaan tekemään töitä ja lähdetään polkemaan. Joo, eli fillarireissu näillä näkymin huhtikuun viimeinen viikonloppu, jos lumet on sulannut, niin nähdään tuolla Porvoon jokirannassa. Semmoista tarkkaa aikataulua ei pysty sanomaan, koska tähän retkeen voi kulua jonkin verran aikaa. Saattaa tulla pari pitstoppia matkalla. Joo, mutta tulkaa Porvooseen, niin laitetaan kansanjuhlat siellä käyntiin. Joo, ja se mikä täytyy kuitenkin sanoa, niin Iisakkihan laittoi tuossa viestiä, kun finaalipaikka ratkesi, että hän tarjoaa sitten muutamat huurteiset meille sen jälkeen, kun on suoritettu toi meidän tehtävä. Niin reilu kaveri. Reilu kaveri. Kyllä, mutta semmonen kävi. Pitää olla varovaisempi tulevaisuudessa, että miten lähtee noita vedonlyöntejä suorittamaan. Onneksi ei tarvii naisten vaatteissa vedellä, niin kuin silloin oli se golfvedonlyönti silloin jossain vaiheessa. Se oli lähellä. Se oli kyllä todella lähellä. Mutta joo, onneksi on sähköfillari, niin mä lähden sillä polkeen. Ei, se on dopingki. Ei sillä Se ole on- mitään väliä. Mitä? Onko sulla sähköfillari? On. Älä viitti! Toihan sä oot ihan kuin norjalainen hiihtäjä. Mä voin vetää siellä niin kaikki ylämäen avustuksella, niin mä huutelen sitten sieltä, että jaksaa. Ei ole totta. Joo, hei. Ei, no joo. No mutta hei, palataan asiaan huhtikuussa. Hei, jos nyt tätä kautta tähän asti lähettäisiin sitten paketoimaan topit ja flopit, niin Lähdetään posin kautta. lähdetään ehdottomasti posin kautta, niin uuden presidentin kunniaksi niin kolme pointtia, niin ensimmäinenhän ehdottomasti, mitä itse haluaisin tuoda esille, on tämä otteluohjelman suunnittelija. Hänelle kyllä pitäisi melkein patsas pystyttää tonne vaikka Jyväskylän torille, koska oli kyllä aivan loistava viimeinen kierros. Joo, olihan se. Siellä oli pelattavaa oikeastaan kaikista muista sijoista, paitsi viimeisestä sijasta. Sen kampparit oli jo lukinut itselleen. Mutta runkosarjan voitto oli auki, 3. ja 4. sija, ja sitten 4 joukkuetta taisteli sitten 2 viimeistä playoff-paikasta. Niin ei olisi voinut olla jännittävämpi niin kuin viimeinen kierros. Ja kyllä tämä niin kuin uusi sarjasysteemi on niin kuin tuonut todellakin hyvää jännitystä tähän Bandyliigan loppuun, että jos vedettäisiin ihan kaksinkertaisena sarjana, niin uskoisin, että sarja jakautuisi liikaa ja sitten siellä olisi aika selkeästi jo nämä sijoitukset jaettu ennen vikaa rundia, niin sille kyllä pointsit, että toimii. Joo, aivan huikea. Oli kyllä jännittävä runda. Itse katsoin matsia YouTube-striimin kautta Tukholman keskustassa kahvilasta, niin siellä muutaman Pubissa. kerran. Kahvilassa. Niin siellä pari kertaa tuli huudahdettua matsin aikana. No toinen pointtihan ehdottomasti on tämä Suomen Cup-turnaus Oulussa, kun aikaisemmin ollut
2 paikkakunnalla ei ollut jääongelmia ja mielipahaa ja vuosi sitten niin ei pelattu sitä toista lohkoa ollenkaan, jos muistan oikein, mutta nyt oli 2 lohkoa, 1 viikonloppu ja Oulussa hyvä meininki. Joo, eteenpäin ollaan menty tuon Suomen Cupin kanssa, mutta kyllä siinä riittää vielä kehitettävää. Mutta tosiaan positiivista, että kaikki joukkueet periaatteessa samassa osoitteessa ja vääntää toisiaan vastaan, että se minkä toivoisin vielä itse tuohon, että tulisi enemmän näitä playoff-tyyppisiä otteluita Suomen Cupiin, että vähän lässähtänyt fiilis, että oikeastaan vaan lohkovoittajat menee sitten siihen Suomen Cupin finaaliin, että olisi kiva, jos löytyisi kalenterista vähän lisää päiviä noihin pudotuspeliotteluihin, että siitä muutama matsi lisää ja merkityksellisiä otteluita, että nyt toi jää vähän ehkä semmoiseksi harjoitusturnaukseksi vielä ennen kautta, niin. Että sitten yksittäinen finaali keskellä kautta, niin kun on palkintorahat. Joo, jollain tavalla sitäkin toivoisin, että lähettäisiin vielä kehittämään, ettei tyydyttäisi nyt tähän muotoon, mutta eteenpäin kuitenkin ollaan menty. Joo, kyllä. Et kuitenkin nostetaan tämä esiin positiivisena pointtina. Ehdottomasti. Ja sitten 3. pointti, ehdottomasti tämä Botnian pronssijahti. Siellähän ollaan noustu nyt sitten ryysystä rikkauksiin ja on näitä Ruotsin paluumuuttajia Ersa Määttä, Markus Kumpua ja penkillä lankulla Juuso Tervonen ja kentällä Pekka Niska. Joo, kyllä se auttaa, että tulee kokemusta tuohon nuoreen helsinkiläisryhmään, koska että näyttää vähän eteen, että miten siellä pitää treenata ja miten siellä kopissa hoidetaan hommat, saadaan jengi yhteen ja sitten miten niissä kovissa paikoissa pelataan. Niin kyllä se niinku, varsinkin Kumpuoja ja Niskan rooli kentällä ja sitten Tervosen liittyminen tuohon valmennusrinkiin oli kyllä varmasti aika semmoinen henkeä nostattava meininki, vaikka nyt alun perin ehkä oli jopa pääsemässä pelaamaan, mutta sitten ei päässytkään. Niin oli kyllä tärkeitä paluumuuttajia helsinkiläisjengille. Se täytyy kyllä myös sanoa, että Botnia kuitenkin se ylivoimainen niin kuin yllättäjä jengi tällä kaudella, että en usko, että kukaan on veikannut heitä 4 joukkoa, paitsi Vesa Peräjärvi, joukkueen johtaja. Siis mä näin hänet tuolla Viking Glorylla marraskuussa. Hän istuu siellä pubissa vesilasin kanssa ja siinä sitten puhuttiin vähän bandysta ja kysyi, että no, mitkä on tavoitteet kaudelle. Ja Vesa sitten vastasi siihen, että kyllä me mitalipeleihin mennään, niin itse meinasin vähän naurattaa siinä kohtaa, että aika kova luotto, mutta siis hän tiesi jotain, mitä me muut ei tiedetty. Joo, että jos olet itse kirjannut lapulle, että Botnia on 4 joukossa, niin tuun näyttää. Mutta siis hei, toi on loistavaa ja siis tuossa on yksi suunta ja se on eteenpäin, että katsotaan sitten, että mitä kesän aikana tapahtuu ja miltä se rosteri marraskuun alussa näyttää. Joo, tietenkinhän niillä on vielä kauden päätösmatsi, mistä voi tulla todella hyvä palkinto, mutta eiköhän se Vesa hoida sitten hyvät päätösbileet sitten kaudelle myös. Toivottavasti. Ja ehkä mekin saataisiin joskus kutsu. Näin me toivotaan sinne Backlake-baariin. Niin. Hei flopit. Kaikkihan ei kuitenkaan ihan mennyt kuin Strömsössä ja niistä sitten muutama. Joo, täytyy kyllä sanoa, että Varkaus on yksi floppi. Vähän epäonnea tietenkin matkalla loukkaantumisten muodossa, mutta kauteen lähdettäessä ennakoissa niin VPtä veikattiin sinne yllättäjäksi mitallipeleihin, mutta se ei oikein niin kuin lähtenyt missään vaiheessa näyttämäänkään siltä. Et avauskierroksella heti tappio kamppareille ja sitten aika semmoista vuoristoratameininkiä koko kausi ja sitten vielä kun sieltä lähti hyökkäyksestä sairastuvalle Superstara Heinonen ja sitten Holopainen, niin ei se niin kuin hyvältä näyttänyt VPn kannalta siinä tilanteessa. Sitten vielä jatkosarjaa kuitenkin lähti hyvistä asetelmista, että se olisi vaatinut niin kuin sen pari voittoa siinä, mutta sitten vähän suli niin kuin ne omat mahdollisuudet siihen
että Kalliossa päästetään viime hetken tasoitusmaali ja sitten ei oikeastaan saada mitään aikaiseksi Botniaa vastaan. Niin. Et, Vaikeaksi menee, mutta onneksi ensi kausi on tulossa. joo, kyllä mä uskon kuitenkin sitten, että VP oppi tältä kaudelta aika paljon, että kyllä se rinki pitää olla vahva ja pitää myös roolittaa se joukkue, että se ei niinku lopahda, että se yksi iso jätkä lähtee pois kokoonpanosta, vaan muut pystyy nousemaan sitten niihin rooleihin ja joukkueen peli edelleen suorittaa. Joo, ei kai sitten. Se oli VP. Joo, toinen floppi on kyllä Satakunnan ylpeys. Naru Kerä, joka on laittanut mitalipelit tonne budjettiin, niin sehän oli saletissa. joo, se oli perinteikäs välieräjoukkue, niin nyt ei käynytkään niin. Se oli kyllä ainakin omalla kohdalla iso yllätys. Joo, en uskonut, että noin pahasti tulee floppaamaan Narukerä, vaan ois pysynyt siinä mitallipeli putkessa kiinni, mutta kyllä sieltä sitten noi lähtijät oli sen verran isoja, että ei niihin rooleihin kasvanut sitten täyttäjiä niin hyvin, että se peli olisi rullannut. Tosiaan olihan ne aika ympäripyöreitä ne pelit Botniaa vastaan puolivälierissä. Maalinpelejä kaikki ja sanotaan, että se olisi voinut kyllä mennä jo suoraan kahdessa matsissa kyllä Botnialle, mutta Botnia vähän sähläsi itse sitä Helsingin peliä. Niin vähän säkällä Pori sai vielä sen yhden mahdollisuuden siihen, mutta ei käyttänyt sitä mahista ja pihalle pullahti välieristä. Se, saa nähdä. Siellä alkaa taas Aaltosella olla ensi kaudella vuosi enemmän ikää ja saa nähdä, jatkuuko samanlaiset smirklaukset vielä ja miten käy tämän pelin sielun kanssa, eli Paavolan kanssa. Olisiko nyt aika lähteä Ruotsiin kokeilemaan vähän siipiä? En tiedä, mutta onhan sieltä kuitenkin junioreita tulossa ihan hyvää vauhtia. Ei ehkä niitä kärkipään junioreita, jos katsoo kuka on voittanut niitä Suomen mestaruuksia junnusarjoissa, niin mutta ihan hyviä poikia sieltä on tulos kuitenkin. On. Mutta tämä kausi pettymys. Joo, ehdottomasti. Kolmas tämmöinen pointti on, no niin, miten tämän sitten lähtisi muotoilemaan? Tämä on aika arka aihe myös, koska on ollut. Tästä ei hiiskuta tällä hetkellä. Ei, mutta Akilleksen vapaus muokata ohjelmaa. Oli vähän tämmöinen kyseenalainen tilanne Jyväskylässä. Jää oli pelaamattomassa kunnossa, ei pystytty aloittamaan matsia, viivästyi, Akilles hyppäsi bussia ja lähti. Tästä tarinasta löytyy kuitenkin varmasti kaksi puolta ja kaksi eri tai vaihtoehtoista totuutta, niin ei lähdetä ottamaan mitään puolia kumpaankaan suuntaan, mutta vähän kyseenalainen tilanne ja ei mitään jälkiseuraamuksia. Että olisiko aika päivittää säännöt ja ottaa tämmöiset porsaanreikämahdollisuudet pois? Ehdottomasti. Kyllä ne jääpallosäännöt pitää saada 2020-luvulle, että ei tommoseen niinku pitäisi olla mitään mahdollisuuksia. Et jos sanotaan, että uskoisin, että jatkossa tämmöisiin luovutusvoittoihin niin ei ryhdytä, koska ei hirveän hyvää kuvaa anna lajista, jos pääsarjatasolla pystyy antamaan luovutusvoito, eikä minkäännäköistä seuraamusta tuu. Siis. Että olihan se seuraamus, että he hävisivät 5-0 merkityksettömän ottelun. Niin. Sen jälkeen, kun se sunnuntain peli olikin jo pelattu. Niin vähän jännä tilanne, mutta toivottavasti liiton sääntövaliokunnassa ollaan hereillä ja ollaan nostettu kissa pöydälle ja mietitty tätä ja otettu huomioon ennen kuin ensi kauden säännöt julkaistaan. Joo, no sanotaan, että siellä ei pitäisi hirveästi kesäloma lukemista miettiä, vaan sääntökirja käteen ja
ettikää ne kaikki porsaanreijät sieltä niin, että ei käy tämmöisiä happeningejä enää jatkossa. Että kyllä jotenkin vetää hiljaiseksi, että tämä on edes mahdollista Suomen bandyliigassa. Että pääsarjatason säännöt ei ole up to date. Joo, säännöt ja seuraukset. Ja tosiaan se vielä siihen päätökseen myös siihen, että katsotaan niitä jatkoseuraamuksia sitten niin kuin jossain tulevaisuudessa. Mä uskon kyllä, että ne jatkoseuraamukset on jo lakastu aika hyvin maton alle ja ollaan ihan hiljaa vaan, niin ei kukaan kysele perään. Niin, no tässä on kaikki mahdollista. Katsotaan mitä tulevaisuus tullessaan. Toivottavasti tämä story saa onnellisen lopun tulevaisuuden kannalta. Mutta mun pitää vielä lisätä. Mieti sitä, jos Akilles voittaa Suomen mestaruuden nyt viikonloppuna. Ainakin olen siitä ihan varma, että Iltalehti löytää tämän ja tekee siitä scoopin. Joo, eli siis kaikissa junnusarjoissa, jos annat luovutusvoiton, niin siitä suljetaan sarjasta. Bandyliigassa luovutusvoiton antaminen tällä hetkellä on mahdollista, eikä mitään jatkoseuraamuksia. Niin aika jännä. Keskustelua herättävä aihe. Keskustelua riittää. Joo. Ja varmasti ei jää tähän. Ei, no sanotaan, että jos Veiterä voittaa, niin sit se painetaan aika villasella. Et en mä usko, että sitä sitten enää nostetaan pöydälle millään tavalla, mutta jos Akilles onnistuu voittamaan, uskon, että aika isot keskustelut siitä lähtee pyörimään ja vellomaan muualla kuin Porvoossa. Porvoolaisethan ovat varmasti tyytyväisiä sitten tilanteeseen, mutta katsotaan. Olisi omasta mielestäni se päätös pitänyt ja seuraamus saada ennen playoffeja. Joo. Et kaikki tietää, mikä on niinku homman juju. Niin ja sitten lähdetään puhtaalta pöydältä pelaamaan mestaruudesta. Eikä mitään, että mietitään tulevaisuudessa seuraamuksia. No mutta eteenpäin. Joo, no siinä käytiin noin flopit läpi tältä kaudelta. Ei nyt itselläni tule hirveästi muuta mieleen. Noniin. Mutta hei, semmonen kausi tähän asti. Viikonloppuna pelataan nyt pronssimatsi ja finaali. Toivottavasti nähdään hyvää bandyä. Ja näinhän voisi myöskin sanoa, että nyt kannattaa Iltalehden toimitus olla kuulolla, koska täällä bandyliigan Uumenissa muhii tämmönen skuuppi sopupeli mahdollisuudesta, koska tuossa viikko sitten niin pistin viestiä erälle nimeltä mainitsemattomalle libero-pelaajalta tuolla Akilleksessa ja kysyin, että kumpi voittaa tuon välieräottelun. Vai oliko pakki? Taisi olla pakki. No nimeltä mainitseman Nisse Fremling. Niin pistin viestiä, että kumpi voittaa, että Akilles tai Jipsi, että millä mennään. Niin hän sanoi, että tämä on ihan selvä sopupeli, että Akilles voittaa. Että he meinasivat tämän matsin voittaa, niin laitoin 10 kiinni veikkaukseen ja 10 voitto tuli myöskin sitten. Niin nyt meillä on ihan huikea budjetti, niin mehän nyt ollaan aloitettu tämmönen bandy-musiikki-propaganda, vai mitä? Joo. Joo, näinkin voi projektin kutsua, ja koska jalkapallossa ja jääkiekossa löytyy aika paljon tämmöistä pukukoppimusaa ja just sitä lajista kertovaa musiikkia, varsinkin räppiä. JVG on siitä hyvinkin tuttu. Ja jalkapallopiirissäkin löytyy paljon semmoista musiikkia, niin tällä 10 budjetilla lähdettiin kasaamaan bändiä ja otettiin sitten yhteyttä Kroatian Euroviisukarsinoista pudonneeseen Marina Marisievaan. Mariseva Marina, mentiin hänen kanssa studioon ja nauhoitettiin sitten tämmönen biisi, mikä nyt tulee sitten ensimmäistä kertaa, näkee päivänvaloja, pistetään kuunteluun ja tämä on omistettu kaikille urheilumaailman päättäjille, jotka hidastelevat jääpallohallien vallankumousta Suomessa. Kappale nimeltään Playing Bandy in the Rain. Joo, ja sitten täytyy vielä sanoa, että jos toi englanti ei taitu niin hirveän hyvin, niin laitetaan tonne noin kuitenkin sanat mukaan tonne jakson descriptioniin sieltä. Eli mikä on description?
Selostus. Tuoteselostus. Jakson kuvaus. Tuoteselostus. Joo, hei tällä mennään. Oikein mukavaa finaali viikonloppua. Kyllä, rai rai. Raindrops falling from the sky, yeah. Music playing, feeling high. We don't need a reason why, no, no, to find out this and us away tonight. We'll be like the flame and in the rain, shooting holes in the net, feel the pain. Let the flackering guide us, we won't complain. We'll be